Hei kaikki kuulijat ja hyvää huomenta. Tervetuloa Granlundin webinaariin. Mä oon Minna Vuokka Granlundin viestinnästä ja istun täällä Malmilla ja katselen harmaata keväistä Helsinkiä, joka heräilee. Tänään meillä on tärkeä aihe. Meillä on EU-taksonomia-agendalla ja tässä ihan nopeasti ohjeita. Ja mehän aina Granlundin webinaareissa toivotaan aktiivista keskustelua ja kommentointia. Meiltä saa kysellä, sä voit käyttää chattia, sä voit käyttää Q&A:ta, jolloin se sun kommentti näkyy vain meillä täällä panelisteilla. Ja sit vois myös nostaa ihan käpälää ylös ja silloin me voidaan avata sun mikki ja sä voit kysellä. Ja meille jää ne tänne kaikki talteen ja me yritetään vastata niihin kysymyksiin aina tässä sopivissa väleissä. Ja tiedoksi sitten vielä, että tämä webinaari nauhoitetaan ja kaikille, jotka ovat ilmoittautuneet, tästä lähetetään sitten tallenneet. Jos joku haluaa kerrata tai joku osa jää vielä ei katsoa kokonaan, niin voi sitten jälkilähetyksenä seurata. Sitten jos Zoom on uusi, niin tässä näkyy tämmöinen paneeli oikeassa reunassa, missä meidän kaikkien puhujien naamat näkyy, niin sitä voi pienentää ja suurentaa niistä alaviivoista, mitkä näkyy siinä sen paneelin yläkulmassa. Mä toivotan omasta puolestani kaikki tervetulleeksi ja annan sitten ohjeet meidän webinaarin hostille, eli Tytille. Ole hyvä, Tytti Bruce Hyrkäs. Joo, kiitoksia Minna ja tervetuloa tähän webinaariin munkin puolesta. Kiva, että teitä on siellä linjoilla paljon, paljon tänään ja aihe on tosiaan erittäin ajankohtainen ja tärkeä, koska toi ensimmäinen delegoitussäädös tästä taksonomia-asetuksesta tuli ulos tuossa viime viikolla, eli päästään nyt sitten katsomaan niitä tuoreimpia kuulumisia siitä, että mitä tähän kestävään rahoitukseen liittyen on EU:n puolesta tulossa. Tänään mun lisäksi linjoilla niin meillä on asiantuntijana Pekka Vuorinen rakennusteollisuus RT:stä, joka on myöskin EU:ssa tuolla Platform on Sustainable Financesissa urakoitsijajärjestäjä, järjestö FIEC:n edustajana, eli sieltä niin kuin asioiden kehitystyön ytimestä. Ja sitten meiltä Granlundilta niin Ulla Nykterkästävän rakentamisen ryhmäpäällikkö katsoo sitten näitä kriteerejä vähän käytännön näkökulmasta läpi. Ihan vähän taustaa aiheeseen, niin tosiaan EU:llahan on 2030 tavoite pudottaa päästöä -55% ja sitten siitä pitäisi vielä päästä eteenpäin hiilineutraaliuteen. Ja nyt on todettu, että tätä, jos me halutaan myös ylläpitää yhteiskuntaa, niin tätä ei voi saavuttaa muuten kuin niin, että meidän pitää saada taloudellinen kasvu irti kytkettyä päästöistä. Ja EU:ssa on arvioitu, että se vaatii vuosittain noin 260 miljardin lisärahoituksen, eikä ole mitään mahdollisuuksia sille, että tähän riittäisi julkiset rahat, vaan pitää löytää keinoa sille, mitä me voidaan kanavoida yksityisen sektorin investointeja tukemaan sitä ilmastonmuutoksen torjuntaa. Ja nyt sitten tämä EU:n Sustainable Finance kokonaisuudessaan ja taksonomia, niin ne on nyt sitten niitä työkaluja, millä tähän tähdätään, eli yritetään mahdollistaa markkinalle se, että raha voisi löytää niitä kestävämpiä sijoituskohteita. Ja nappasin tähän yhden kiinnostavan esimerkin markkinalta tältä vuodelta, niin Nordea tuli ulos tavoitteillaan, että he aikoo olla 2050 hiilineutraaleja ja pudottaa 2030 mennessä 40-50% päästöjä heidän investoinnista ja lainaportfoliosta. Eli ei puhuta pankin omista päästöistä, vaan puhutaan niiden yritysten ja toimintojen päästöistä, mitä se pankki rahoittaa. Ja heillä on myös tavoitteena esimerkiksi integroida ilmastoriskien arviointi sit yritysten riskiprofiilin. Käytännössähän tämä väkisinkin tarkoittaa sitä, että Nordea haluaa helpommin rahoittaa niitä yrityksiä ja toimintoja, mitkä täyttää sitten ne ilmastonmuutoksen myötäisyyden kriteerit ja toisaalta yrittää saada rahaa pois sitten ehkä sellaisista toiminnoista, mitkä edistää ilmastonmuutosta. Eli käytännössä sitä rahoitusta on sitten ehkä tulevaisuudessa helpompi saada niihin toimintoihin, mitkä on kestäviä. Ja Nordea ei ole tässä yksin, esimerkiksi Barclays Bank on tehnyt samantyyppisen
samantyyppisen avauksen jo tuossa viime vuonna. Eli yksityinen sektori on kyllä isosti lähdössä tähän mukaan. No, nyt meillä on sitten tämmöinen monen huulilla oleva termi kuin taksonomia ja EU:n kestävä rahoitus. Ja meillä nyt kun pyydettiin kyselyllä kysymyksiä osallistujilta tähän, niin moni sanokin, että on semmoinen aihe, mistä paljon puhutaan, mutta että tosi vaikea on saada kiinni siitä, että mitä tämä nyt sitten oikeasti käytännössä tarkoittaa siihen rakennusalan liiketoimintaan. On se sitten rakennusliikkeelle tai kiinteistön omistajalle tai vaikka rakennustuotevalmistajalle. Ja tuossa on linkki EK:n kyselystä, että lähes 40% yritysjohtajista, ja tämä on suunnattu sellaisille yritysjohtajille, jotka oikeasti keskittyy nimenomaan näihin asioihin, niin 40% heistäkään ei tunne lainkaan tätä uudistusta vielä. Eli tavallaan iso muutos on käynnissä, mutta joka tulee vaikuttamaan laajasti meidän yrityksiin, mutta siitä on vielä liian vähän tietoa markkinoilla. Eli toivottavasti me pystyttäisiin nyt omalta osaltamme sit auttamaan siihen, että saataisiin sitä ymmärrystä kasvatettua tänään. No, mitä me sitten tässä edetään? Niin sisältönä mennään niin, että ensin Pekka kertoo perusteita tuosta taksonomia-uudistuksesta. Ihan mistä on kysymys käytännössä, mitä sieltä on tulossa. Sitten Ulla käy meitä läpi taksonomien vaatimuksia uudelleen vanhalle rakennukselle, remonteille. Mitä on ne konkreettiset vaatimukset niillä? Sitten käydään siinä kohtaa keskustelu noista kriteereistä. Eli tuohon voitte kysyä kysymyksiä väliinkin, mutta erityisesti niin tuossa pätkässä niin sit käydään keskustelua niistä kriteereistä ja vähän siitä, että minkä tyyppisiä asioita on tulossa, mikä on vielä auki, mitä me tiedetään jo nyt. No sitten sen jälkeen katsotaan sitä, että miten työ etenee, millaisia raportointivaatimuksia sieltä on tulossa. Pekka käy sitä läpi ja sitten käydään lopussa vielä erikseen yleisempi keskustelu tuosta aiheesta ja tuosta siitä, että mihin tämä työ on etenemässä ja mitä tapahtuu seuraavaksi. Mutta eli voitte kirjoittaa niitä kysymyksiä chattiin. Mä katson niitä sitten tuohon mukaan. Tuossa on nyt myös mukana sitten niitä etukäteiskysymyksiä, mitä meille on tullut. Ja sitten saa sitten myös tuossa kohtaa nostaa käden ylös ja esittää kysymyksen itse, jos haluaa. Et tosi mielellään, jos haluatte osallistua keskusteluun, niin tervetuloa. Mutta jatketaan eteenpäin, niin ole hyvä, Pekka. Hyvä. Kiitos Tytti ja kiitos myös Ullolle ja Granulille kokonaisuuden muutenkin kutsusta tähän teidän tilaisuuteen. Kutsutaan varmaan aamupahvitilaisuudessa, vaikka melkein ollaan jo vähän pidemmällä kuin ihan aamu. Tämä tosiaan Tytti aika hyvin totesi tästä aiheesta, että tämä on uusi, vaan monelle uusi. Ja itsekin voi sanoa, että miten olen tähän ajatunut mukaan, niin hypännyt pikkasen niin kuin liikkuvaa junaa ja monet muutkin. Ja jotkut vasta etsimässä paikkaa siihen junassa, mutta jotain tyhmää fraasia, kun käyttääkseni, niin jossain vaiheessa totesi, että niin kuin tsunami on tapahtunut tämän asian osalta. Eli se vaan, miten se sitten rantautuu, milloin ja millä voimakkuudella ja missä, niin se on sitten se toinen asia. Eli taksonomia-asetus, niin kuin Tytti kertoi, niin on annettu viime vuonna, ja nyt tavallaan se jalkautuminen sitten etenee ja omalla painollaan. Jaan mun esityksen vielä tästä sitten, niin kuulen varmaan teiltä, että jos alkoi näkymään siellä. Ja hyvin näkyy. Joo, ja otan vielä tuon esitysmoden päälle sitten, se kestää hetken aikaa nähtävästi. Noin, tuli nähtävästi teille kokonaisuudessaan, eikö vaan? Kyllä. Oikeastaan. Hyvä. Ihan mä itse olen töissä tuolla, niin kuin todettu, niin rakennusteollisuus RT oli tuossa mun työnantajan nimessä, mutta rakennustuoteteollisuus tuli alun perin, se on mun palkanmaksaja, ja siellä on hoitanut alun perin, kun tulee RT-tehen, niin ympäristöstandardisointi ja varastajien testimenetelmäharmonisointi, jotka ihan tässäkin työssä ihan hauska kyllä, niin näkyy tuolla erinäisissä kriteerissä, mitä sitten Ulla ja Tytti käyvät lävitse tuossa vähän myöhemmin. Hiilijalanjäljen arviointi, vaaralliset aineet, sisäilmaemissiot on mukana jo tässä, että tällä tavalla yhteen tullaan ja miten se menikään. Mä edustan myöskin sitten tuolla FIEKin, eli urakoitsijärjestön ympäristöryhmissä RT:tä ja
pitkään seurattu näitä asioita. Agendalla on ne samat vähän niin kuin meillä, että periaatteessa meidän verkoston nyt on Eurooppaan ollut tapahtunut tätä kautta. Meitä on kuitenkin vähän tuolla RTS:ssä ja talonrakennusteollisuudessa. Tällä tavalla keskitetysti hoidetaan edunvalvoa tällaisia hyviä verkostoja kautta. Ja tietenkin standardisointi, jota rakennusteollisuus kiinteistö- ja rakennussektorin toimialan vastaavana, niin SFS:n nimeämänä, niin on yhdistänyt meidät aika hyvin näihin asioihin. Ja ollaan pienenä maana aika paljon vaikuttamassa standardisointi kehitykseen. Ja ihan, ehkä oikeastaan ihan viimeisin tällainen loppuun rupeama siihen on niin kuin ympäristöministerin ajatus saattaa vähäisyyden arviointi tuonne määräystasolle. Ja tavallaan siellä taustalla nimenomaan tämän sen 350 teknisen komitean standardit, rakennustason arviointi ja EPD-standardit, kovin tuttuja teille, jotka näiden kanssa olette tekemisissä. Tämmöinen viimeisin juttu, mihin ajaudun mukaan tosiaan tämä, niin kuin Tytti mainitsi, edustan FIEKin, eli siis urakoitsijärjestö FIEKin edustajana komission taksinomin työssä, niin rakennussektori. Siellä on toinen rakennussektori, josta tulee World Green Dealin kansallista, että ollaan Steven Brinsonsonin kanssa siellä, pyöritään sitä sektoritiimiä rakentaminen, josta pikkasen myöhemmin tänään kerron. Tämä platform on Sustainable Finance, on tosiaan perustu taksonomia-asetuksessa annettu artikla 20 ja on pysyväisasiantuntijaryhmä, joka toimii 2 vuoden mandaatilla tässä vaiheessa ja kerron sitten sen sisällöstä pikkasen, tai sen työn sisällöstä tulevissa lioissa. FIEKistä ihan lyhyesti vaan sen verran FIEK edustaa, on aika monen jätti, eli edustaa 32 jäsen järjestöä ja 28 maassa, 25 EU jäsenvaltiot ja Norja, Ukraina, Turkki tuossa mukana. Ja tietenkin nuo luvut itsessään kertoo siitä, että kiinteistö- ja rakennussektori, kun se on mukana taksonomiassa, on todella merkittävä. Koko aina puhutaan taksonomiassa merkittävästä vaikuttavuudesta tai vaikutuksesta, substantial contribution, ja se on yksi avainsana tässä. Ja sitten tietenkin se iso asia, siellä on tämä kuuluisa kunnianhimon taso, eli ambition level. Nämä kaksi asiaa yhdistetty aika paljon. Niin kuin rakentamisessa kierrättää intohimoja yhtä lailla, että tämä taksonomia-asetus itse on aika erikoinen EU-asetus, että kun normaalisti me ollaan vähän suomalaisinakin, ollaan totuttu, että jos jotain kuullaan sana asetus tai direktiivi EU-sta, niin se tarkoittaa sitä, että vedetään niin sanotusti jarrut kiinni tai poistetaan varmasti, ja tässä tapauksessa onkin yllättävää, että taksonomia-asetuksen alla taksonomia-kelpoisena vähän kaikki haluaisi olla mukana, ja tässä on niin kuin se poliittinenkin taistelu, mitä ehkä viime viikolla nähtiin, kun tuo Tytin mainitsemaan delegoitussäädös tuli, tai se julkaistiin, se ei suoraan astunut vielä voimaan, se julkaistiin, ja on nyt sitten käsittelyssä tuolla jäsenvaltiossa, sitten menee hyvin parlamentin päätettäväksi. Mutta eri sektori tässä on erittäin laajasti, tässä niin kuin Tytti noita miljardeja tuolla mainitsi, niin on me isompiakin lukuja kuullut, kun 260, niin todella isoja lukuja. Tässä puhutaan 2020-luvusta, ja on varmasti, että taksonomia tulee vaikuttaa tosi isosti tällä vuosikymmenellä, ja mitä kaikkea se vaatii meiltä kaikilta, siis osaamista ja sitä rankkaakin raportointia ja muuten, mutta se on ihan selvä, että sillä on vaikutus, ja isokin. Tässä ihan muutamia EK on aika hyvin näitä, tästä näin EK on omaa niin kun ulostuloa näistä, otin mukaan, että se on minusta hirveän hyvin todettu tämä, tässä niin kuin valjastetaan yrityksen liiketoiminnan muskeli, eli rahoitus, niin vanha juttu raha ratkaisee ja saa liikkeelle, niin vauhdittaa päästövähennystavoitteiden toimeenpanoa. Ja tässä Tytti hyvin totesi, että niin tässä on kuitenkin niin kuin laajasti kestävyydestä kyse. Ja niin siinä, tässä on tämä ilmastomyönteisyys nyt aluksi tässä, mutta tänne on tulossa muitakin sitten taustalla, ja niin niistä sitten pikkasen tulee tämän tunnin aikana esille, mitä sieltä muutakin raportointia. Tässä on kuitenkin kestävyys laajemmin, eli myöskin se sosiaalinen palikka, niin sosiaalinen vastuu on tulossa mukaan tähän, ja näkyy jo tuolla meidän platform-työssäkin. Eli kyse on luokitusjärjestelmä tämmöisestä kehikosta ympäristön kannalta kestävälle sijoituskohteelle, jonka tarkemmat nämä sektorikohtaiset vaatimukset tulee näiden delegoitujen säädösten kautta. Toi kolmio tuossa kertoo tästä himmelistä, mistä tästä on kyse. Ja on hirveän hyvä, minusta otin tuohonkin muistutuksena, että mitä taksonomia on ja mitä se ei ole. Että tässä ei ole kyse, vaikka on tätäkin puhuttu paljon, että se erottelusta pahoja hyvin poikia tyttöihin tai asioihin. Ja kyse on vaan puhtaasti siitä, että tässä niin kuin sellaisia taloudellisia toimintoja niin kuin tavallaan listataan niiden relevanttien
kestävyyden ja tietenkin nyt alkuun ympäristökriteerien kanssa rinnan. Ja tota niin, niin, mitä koko ajan painotetaan, se, että tämä perustus kaikkeen, niin kuin, kaikki perustuu tämmöiseen niin kuin tekniseen tietoon ihan oikeasti. Tästä puuttuu se politiikointi ja muuten, mutta valitettavasti tietenkin ei pysytä, mistä koskaan erossa on toinen asia. Mutta koko tämän työn taustan, tämä ei ole nyt käynnistynyt. Tämä on todellakin, kun asetuksen, kun se annettiin viime vuoden heinäkuussa, niin se taustalla on ollut jo iso määrä työtä. On toiminut Technical Expert Group, joka tota, niin, niin, siellä on konsulttityötä hyvin paljon takana, joka on näiden tämän ensimmäisen delegoidun säännöksen asetuksen takana. Eli se ei tavallaan ole tämmöinen platformin tulosta ollenkaan. Eli siellä on jo erittäin paljon työtä, ja tämä on kestänyt pitkään. Ja tämä on dynaaminen prosessi, koko ajan painotettu sitä, jos platformista on dynaaminen prosessi, joka tota, muuttaa. Nyt on jotakin saatu aikatauluisesti aikaan, ja kun asetus on asettanut päivämääriä tuota ajankohtia, milloin pitää olla mitäkin valmiina, niin tässä tavallaan vähän niin kuin mennään pakon sanemenolla tietyllä rytmillä, ja aika kovalla kiireellä, se on kaikki sen tunnistaa ja tietää, niin se vaatii revisiointi, se vaatii tarkastelua, ja meillä tulee paljon teknologiakehitystä, on toimialoja, jotka tuota, haluaa mukaan taksonomian kelpoisiksi ja pyrkii osoittaa teknologiakehityksellä perusteisesti datallaan, toiminnoillaan, että tota, ne sinne kuuluu. Ja tämä on niin kuin hyvä tota, niin kuin muistaa tässä. Tässä tuosta himmelistä vähän tarkemmin, eli tota, niin, niin, kyse on, kun puhutaan taksonomikilpistoimenpiteistä, niin tuossa on lueteltu noin 6 ympäristötavoitetta, eli taksonomiasetusta ensimmäinen, niin annettiin, anteeksi, delegoitu säädös, taksonomia-asetuksen alla delegoitu säädös annettiin noille 2 ensimmäiselle, eli Climate Change Mitigation ja Climate Change Adaptionille, tota, niin, niin, todellakin niin, julkistettiin viime viikon keskiviikkona. Sehän tuli jo konsultaation loppuvuodesta, mutta se sai aikamoisen kommentti myrskyn suoraan sanon vastaansa, ja sinne vaadittiin tehtävästä aika rajuakin muutoksia, mutta siihen, jos aika riittää, niin ehkä palaan pikkasin siihen prosessiin tuossa ihan loppuvaiheessa. Tällä hetkellä tosiaan tämä platform on Sustainable Finance, on itse asiassa olen mukana, niin tota, tekee näille 4 muulle tota, niin, ympäristötavoitteille näitä kriteerejä, teknisiä kriteereitä. Eli tota, niin, niin, voi oikeastaan sanoa, että siellä on se vesien suojelu noin laajalla kuvalla, veden käyttö, vesien suojelu. Ja sitten rakentamisen kannalta erittäin iso asia, kiertotalous, jätensyyn estäminen ja tota, niin, niin, niiden hyödyntäminen, kierrätys, uudelleenkäyttöön, tämmöiset asiat. Sitten tota, niin, niin, erilaiset tota, niin, kun, periaatteessa isolla otsikolla saastuminen, me puhutaan yhtä lailla tota, niin, kun päästöistä, lain teollisuuspäästöitä, kun vaikka sitten ihan mennään tota, niin, sisäilmaemissioihin, jotka näkyy muun muassa tuolla delegoidun säädöksen tota, niin, rakentamisen osiossa, uudisrakentamisen osalta. Niistä Tytti kertoo tuossa hetken päästä. Ja sitten erittäin tärkeänä, ja todella vaativan alueena niin tota, luonnon monimuotoisuuden pinnallaan pitäminen ja parantaminen. Eli tota, niin, biodiversiteetti tulee tässä nyt tosi vahvasti esille, ja kaikki me tiedetään, että tota, ilmastonmuutoksen torjunta tavallaan on erittäin paljon hallinnut viime vuosien keskustelua, ja nyt biodiversiteetti tulee tosi vauhdilla tähän rinnalle. Ja se näkyy tässä, tota, tässäkin työssä todella hyvin. Ja tämä on hyvä muistaa, että kun puhutaan taksonomia kelpoista, englanninkielinen termi on taxonomy eligible, niin siinä on tarkoitus, että vaikuttaa merkittävästi vähintään 1 näistä 6 ympäristötavoitteista. Ja sitten tulee tämä kuuluisa DNSH, eli ei tuota merkittävää haittaa 5 muulle ympäristölle. Eli DNSH tarkoittaa do no significant harm, se on se periaate siellä. Ja sille on periaatteessa sitten määritelty, ne löytyy myös tuosta jo osin tota niin, tästä ensimmäisestä delegoidussäädöstä, ja periaatteessa ne on vähän niin kuin jo ennen platformin työn alkua niin juntattu kiinni, mitä ne tarkoittaa. Mutta on tullut tarve myöskin niitä tarkastaa, ja ne on meilläkin tuolla tavallaan näiden 4 muun ilmastotavoitteen osalta niin kuin tavallaan sitten niin kuin tausta. Voi jollain tavalla sanoa myöskin, että niin kuin vähän rajoitteena, mutta myöskin niin kuin mahdollistajana silloin, kun tota, niin sopivasti niin käy. 3
pallukka tuossa, eli oltava YK, OECD ja ILO eettisten työ- ja ihmisoikeusperiaatteiden mukainen, niin tämä tuo sen sosiaalisen palikan tähän, ja tämä on tässä platformissa niin myöskin niin yhtenä alatyöryhmänä, se on sisällytty sinne, ja me kuullaan sitä raportoinnin muodosta, mutta ei päästä tavallaan, siellä on aika tarkkaan valittu, ketkä sinne on päässyt niin kuin asiantuntijoiksi, ja voi sanoa, että osaaminen ja se asiantuntemus on korkeatasosta siellä ehdottomasti. Vasemman puolen tuosta tytti aika hirveän pragmaattisen suomen kielellä totesi, mistä tästä on niin kuin kyse, että mitä kestävämpi investointi, sitä helpommin, että edullisemmin yritys saa sitten rahoitusta ja halpakorkoistella. Siitä on tässä niin kuin oikeasti kyse. Itse huonona rahamiehenä, niin en tänäänkään tule sekään tuomaan ollenkaan sinne puoleen, mutta sen voi todeta tässä koko työstä, että tässä on aika hauska tausta sille, että tässä finanssimaailma kohtaa insinöörit, eli tarkoitan sitä, että on käynnistynyt tavallaan sieltä niin kuin finanssipuolelta, ja siihen on tullut mukaan erilaisia sidosryhmiä, ainakin on siis ympäristöjärjestöt hyvin vahvasti, teollisuutta, tietyt sektorit, jotka on äärettömän vaikuttavia, tässä ihan vaikka mahtaa energiaa, niin aika on ollut ensimmäistä tässä, ja tässä on käynyt vähän silleen, että niin kuin, tämähän on pudonnut sitten tavallaan toimialojen sektoreita mukaan sillä tavalla, kun ne on havaittu olevan erittäin merkittäviä tältä näkökannalta. Ja se konkreettisesti kestävyys, ne tulee tämän taksonomin, tämän luokittelun periaatteelle perusteella, ja sen takia näiden kriteeriä tavallaan sisältö on erittäin tärkeä, ja myöskin, että mitä päivitetään, niiden on tarkoituskin olla tämmöinen elävä dokumentti sillä tavalla, että uusin teknologia, uusin tieto tavallaan sisällytään niihin, että emme niin kuin tiedä vielä tänä päivänä, että missä olemme niin kuin vuoden kahden päästä. Paljon viisaampia kylläkin, sen mä tiedän. Ja tämä on aika hyvä toteamus, että me ollaan jollain tavalla niin etenemässä sellaisen suuntaan, että taloudellisen tilinpäätöksen rinnalla syntyy tämmöistä ympäristökirjanpitoa, jota monet teistä jo harrastaa. Granlund tekee sitä konsulttina, tekee teille selvityksiä näistä asioista. Yritykset tekee itsessään, isot yritykset, jotka raportoivat erilaisia vastuullisuusraportoinnin muotoja, jotka on yhtä lailla käytössä tässä. Tässä on kyse vaan puhtaasti läpinäkyvyyden lisäämistä raportoinnista, että sinne tämmöiseen maailmaan ollaan menossa. Tästä prosessista ihan sen verran, että niin kuin todettu tai tiedätte, niin tässä niin kuin joku sanoi, että juna on matkalla, ja kyllä juna pikkasen vähän vauhti kiihtyikin, koska tässä menetettiin nimenomaan tämän ensimmäisen delegoidun asetuksen niin kuin sählinkeihin ihan aiheesta kyllä niin kuukausia, ja jäsenvaltio tai sijainteissa komissio, EU täsmies haluaa, että nämä pelisäännöt olisi käytössä jo 22 alusta, näin on alun perin asetuksen kirjoitettu. Ja tämä on todellakin tuossa joulukuussa niin tapahtui sellainen konsultaation yhteydessä vastausten myrsky, jossa todellakin tuli aivan käsittämättömät määrät. No tietenkin tiedätte, mitä on nämä vastaus- tai kommentointigeneraattorit, niin synnytti sitten samanlaisia vastauksia tuonne isostikin, mutta komissio on vetämään jarrua tässä vaiheessa, eli tätä julkaisua sitten siirrettiin, ja nyt se todellakin tuli 21. päivä huhtikuuta sitten ulos. Mä oon muutamia linkkejä mun esitykseen laittanut, ja jos tytti ja muut varmistaa, kun esitys on vapaasti saatavilla, niin saatte, että nämä linkit toimii, niin pääsette tästäkin linkistä, mikä tuossa näkyy, niin ihan keskeisiin dokumentteihin käsiksi. Sieltä löytyy niin asetukset, säädökset, mutta myöskin näitä usein kysyttyjä kysymyksiä, listoja, ja jos ei vielä onnistu, niin mä sain juuri eilen meidän platformilta myöskin suorat linkit. Siellä on ollut jotakin ongelmia näissä, ja jotain on poistettukin, mutta nämä kaikki on saatavilla kyllä munkin kautta. Ja tosiaan, niin kuin kerroin, niin jäsenmaat on nyt ruotii tätä. Meilläkin e-kirjeen valmistelu on käynnistynyt tuolla TEMissä. Meillä vastuuministeriö on siis valtiovarainministeriö, joka edustaa Suomea, ja niin sanotussa Member State Expert Group on taxonomy, eli siellä istuu valtiovarainministeristä Milla Kouri. Ja ministerit välinen yhteistyö on sitten tuolla erikseen järjestetty. Sitten kun tämä on niin kuin tosiaan parlamentin käsissä sitten, niin toi tällä hetkellä tiedossa oleva aikataulu, että noin kesään mennessä, niin tämä olisi siellä. Saamme nähdä, miten on. Ja kuten todettu, niin toinen delegointisäädös, mihin me valmistellaan kriteereitä, näette sen aikataulun sitten vähän tuossa teollisissa digoissa,
niin meidän tehtävä on tuottaa ne. Nyt eka draftit, niin itse asiassa ne on viime viikolla, me ollaan eka satsi tämmöisiä templateja saatu julkiseen, siis platformin sisäiseen ruodintaan, ei suinkaan julkiseen. Niin ne on meillä käsittelyssä siellä. Ja ihan tuossa näkyy sitten tämä, mitä rakennuksen tai rakentamisen niin kiinteistön osalta, niin nämä toiminnot, mitä on listattu tuossa. Ja me sovittiin näin, että tässä vaiheessa mä siirrän puheenvuoron tuonne Tytille ja Ullalle, jotka ruotii pikkasen sitten, että mitä siellä tällä hetkellä on rakentamisen osalta. Mä kerron sitten vähän myöhemmin, mitä me tehdään jatkotyössä tässä sitten. Eli lopetan tuolta sitten jakamiseen, katsotaan, meneekö meidän siirtymät hyvin nähtävästi. Hyvä, kiitoksia Pekka alustuksesta ja katsotaan pikkasen tarkemmin, että mitä tuolla tosiaan asetusten sisällä on. Jaan täältä ruudun ja pitäisi nyt teille näkyä. Eli huomenta vaan munkin puolesta. Mun nimi on tosiaan Ulla Nykter ja toimin tuossa Granlundilla kestävän rakentamisen ryhmäpäällikkönä ja pitkään on tullut katseltua rakennusten elinkaarikestävyyttä monelta näkökulmalta ja tämä on nyt sitten yksi uusi kulma, mitä tullaan varmasti tulevina vuosina katsomaan. Katsotaan tuolla, taksonomia-asetus on tosi pitkä ja katsotaan nyt oikeastaan lyhyttä kohtaa sieltä liite yhden jostakin sivulta 136 tai jotakin sellaista kohtia, uuden rakennuksen vaatimukset, peruskorjauksen vaatimukset ja sitten olemassa olevan rakennuksen vaatimukset, joka koskee sekä olemassa olevaa että sitten kiinteistökauppaa. Ja kerroin jo ehkä tähän suoraan, että koska toistaiseksi suomennosta ei ollut käytettävissä ja torstaina julkistettua, vaan milloin viime viikolla olikaan, niin asetus on englanninkielinen, niin on ottanut aika laajat vapaudet suomentaa näitä käsitteitä itse, eli varmasti näille ne vakiintuneet termit tulee myöhemmin käyttöön. Pekka jo tuossa kertokin tämän peruslogiikan oikeastaan ne kolme palloroa siellä, eli on päävaatimukset, sitten tämä do no significant harm, eli tällainen muiden ympäristöriskien oikeastaan minimointi tai enempää harmia ei saa aiheuttaa, ja sitten tämä niin kuin muu vastuullisuus ehkä tällä hetkellä tosiaan tuon sosiaalisen vastuullisuuden kautta, mutta mitä sieltä nyt sitten työssä tuleekaan, mutta tässä analyysissä nyt ei ole sosiaalisen vastuullisuuden puolta vielä käyty läpi, koska siitä nyt ei niin tarkkoja tietoa vielä olekaan. Mutta mitä sitten meidän näkemyksen mukaan tämän hetken rakentaminen, korjaaminen ja olemassa olevat rakennukset, miten hyvin ne tällä hetkellä vastaa näihin vaatimuksiin, niin siitä tässä muutama kalvo. Eli aloitetaan sieltä kohdasta, olikohan 7.1, eli uudiskohteiden vaatimukset. Ja tämä päävaatimukset, nämä nyt kohdistuu siis uudisrakennuksiin, jotka on rakennettu 31.12.2020 jälkeen. Voidaan tuossa kohta spekuloida, mitä se tarkoittaa, mutta käytännössä siis tulevat uudiskohteet, niin niiden pitäisi, jos niitä uudiskohteita rahoitetaan tämän mukaan, niin sitten tämä kehys täyttää. Ja ensimmäinen, eli se päävaatimus, siellä ensimmäinen vaatimus on 10% vaatimustasosta, eli tällä hetkellä tietysti siitä rakennusluvan tasosta, niin tämä on se näkemys, miten tämä on. Saatan tässä aina tehdä myöskin jonkunnäköisiä omia tulkintanäkemyksiä, niin meillähän ei tulkintoja vielä kaikista asioista edes ole, mutta tämä 10% tiukennus käytännössä. Sitten toinen on ilmatiiviysmittaus valmistuessa yli 5000 neliön kohteisiin ja sitten elinkaarihiilijalanjäljen laskenta kohteisiin, sille ei ole mitään raja-arvoja. Ja tuossa nyt näkyy kuvaajassa sitten tämän hetken meidän uusien rakennusten sijoittuminen tässä tietyissä rakennustyypeissä. Eli siellä näkyy
tummanvihreällä se kohta, millä saa rakennusluvan, ja keltaisella se, mikä on se taksonomian mukainen. Ja sitten siihen on vaaleanvihreällä otettu vielä näkymään se, että mitä meidän tyypillinen uudisrakentaminen tällä hetkellä elukumielessä tarkoittaa. Ja luokan rajakin laitettu sinne, tuolla kahdessa viimeisessä sitten ei näy, koska se on käytännössä sama kuin toi taksonomian raja. Eli tästä voin huomata, että meidän rakennustyyppejä, niin kuin varmasti kaikki, ketkä elokujan kanssa on töitä tehnyt, niin on niin, että rakennustyyppejä tämä meidän elokulainsäädäntö ei kohtele tasapuolisesti, eli ne on vähän erilaisissa asemissa aina näissä. Mutta yleisesti nyt tähän taksonomia ehkä voi sanoa, että ei meillä niin kuin hirveätä huolta nyt on -10% kanssa ole, että alkuperäinen asetusluonnos taisi olla -20%, eli tämä -10 on sinällään ihan hyvä. Asuinkerrostaloilla ehkä pikkasen enemmän tekemistä, mutta tuo johtuu ehkä enemmänkin siitä, että asuinkerrostaloissa tuolla on isommassa takana sellaista asuinrakentamista, joka on optimoinut E-lukunsa siihen rakennusluvan raja-arvoon, eli käytännössä se pieni tiukennus tuohon 80 pintaan ei ole niin kuin mikään ongelma. Eli nämä päävaatimukset ei sinällään ole mitään niin kuin hirvittävän meille muutosta tuovia, mutta totta kai skarppausta pikkasen sielläkin. Sitten päästään tänne muiden riskien minimointipuolelle. Meitä koskee niistä kuudesta Pekan esittämästä kohdasta 5, eli se ykkönen on sieltä poistettu. Ja sieltä löytyy ilmastonmuutokseen sopeutuminen, eli tulisi tehdä tällainen ilmastonmuutosriskien riskiarvio ja suunnitelma niiden torjumiseksi. Ja tyypillisesti isoissa rakennushankkeissa, mitkä niin kuin hakee sertifiointia tai muuten on hyvin vastuullisia, niin niissä kyllä mietitään näitä asioita. Ympäristösertifioinnissa on tosi paljon hyviä aloitteita siihen päähän, että näihin niin kuin pienellä täydennyksellä se arvio on varmasti niin kuin helppo ja hyvä tehdä. Ja kyllä monessa muussakin hankkeessa jo tällä hetkellä näitä arvioita tehdään, ja tämä on oikeasti ihan niin kuin fiksua toimintaa hankkeelle ottaa laajemminkin käyttöön ilman, että joku taksonomia sitä vaatii. Kohta 3, kestävä veden käyttö. Siellä tulee aika tiukkoja virtaamavaatimuksia nyt hanoille, suihkuille, WC-istuimille, urinaaleille. Ja ympäristösertifioinnit ei ihan suoraan, jokaisessa niissä on omat vaatimuksensa, mutta ne ei ole nyt yhtenevät näiden kanssa, eli tämä pitää nyt sitten niin kuin ristiin tsekata siellä hankkeissa. Ja voi olla, että jossakin määrin tuolta, kun varsinkin LVI-tausta omaavat voi huomata, niin siellä voi tulla hankaluuksia tietyissä rakennustyypeissä ja sitten tietyissä viemäriverkoston osissa, että voidaanko tuollaisia virtaamia saada aikaiseksi, niin toi on varmasti asia, mitä tullaan tutkimaan lähiaikoina hankkeessa paljonkin. Sitten kiertotalous siirtymän puolelta. Kierrätysvaatimus 70%. Kuulostaa siltä, että kaikki hankkeethan tähän nyt, ketkä on tavoitteita asettanut, niin olisivat pääsemässä, koska tosi korkeita kierrätysasteita meillä on. Mutta nyt meillä on täällä tällainen pieni haaste, eli energiakäyttöä ei huomioida kierrättämisenä, joten tämä tulee kyllä varmasti olemaan asia, johon joudutaan kiinnittämään huomiota hankkeessa jatkossa. Ja ympäristösertifioinnit sinällään, koska ne nojaa siihen, että myös energiakäyttö on sallittu, niin tuo ei välttämättä sitäkään kautta niin kuin ole aivan yhtenevä. Ja sitten siellä on tämmöinen vielä niin kuin yleisluontoinen kirjaus siitä, että rakennuksen suunnittelun rakentamisen tulee tukea kiertotaloutta. Esimerkiksi just muuntokäyttöjoustonäkökulmista sekä tällainen niin kuin purettavaksi suunnittelun tai korjattavaksi suunnittelun näkökulmista. Niin se nyt ei semmoista suurta vaatimusta ollut, mutta tämän tyyppinen kirjaus sieltä löytyy. Sen lisäksi
päästöt, emissiot, mihin Pekka jo viittasikin tuossa, raja-arvoja formaldehydille, sitten noille vokeille ja sitten tuolta muista direktiiveistä tulevat kielletyt aineen listat. Ja ehkä tämä kemikaalipuoli on sellainen, että jos en joutsenmerkkiä harrastanut, niin niihin ei niin hirveästi vielä rakennushankkeessa ole kiinnitetty huomiota. Eli varmasti tulee muutoksia käytänteihin, dokumentointiin ja sitten miten tätä niin kuin sitten hallitaan tulevaisuudessa. Ja tämä ei nyt pelkästään tule sitten taksonomian kautta, eli sieltä tulee sitten kemikaaliasetusten kautta muutenkin tätä hommaa tulevaisuuteen. Sitten ihan tämä meidän perusrakentamisen käytäntö ja pilaantuneiden maa-aineiden tutkimusta ja työmaahaittojen minimointi ympäristölle, mitä nyt varsinkin sertifiointihankkeessa ja muissakin vastuullisissa hankkeissa kyllä jo harrastetaan ihan hyvin. Ja biodiversiteettipuolella, niin siellä ei saa rakentaa korkea biodiversiteetin alueelle tai sitten semmoisen kansalliseen hiilinieluksi tai metsäksi luettavalle alueelle. Eli neitselliset alueet sitten pitäisi jättää rauhaan. Ne ei ole sitten taksonomiakelpoista puolta. Siinä uudispuoli oli ehkä laajin näistä. Peruskorjaus menee vähän tässä helpommalla, eli siellä käytännössä vaatimuksena näyttäisi olevan nyt, että täyttää EPBD-direktiivin kustannusoptimaalisen korjaustason, eli käytännössä, koska meidän kansallinen energiatehokkuusmuutos ja korjaustöissä on todettu kustannusoptimaaliseksi tasoksi, niin silloin se riittää. Eli tuo primäärienergia miinus 30% on silloin tiukempi, eli tuo ensimmäinen niin kuin riittäisi silloin. Ja tässä nyt tietysti tulee semmoinen pieni tiukennus siinä vaiheessa, kun EPBD-direktiivi menee sitten uudelleenkirjoitukseen, niin se todennäköisesti tulee tiukkenemaan merkittävästi. Niin siinä vaiheessa tällä tulee olla sitten tiukempi vaikutus. Mutta tällä hetkellä vielä mennään ihan kohtalaisen helpolla sillä puolella. Ja ihan samat riskien minimoinnit vähän karsittuna tietysti, koska uutta rakennuspaikkaa ei ole ja näin poispäin, niin myös peruskorjauksille. Ja tietenkin niin, että esimerkiksi vedenkäytön osalta niin se koskee niitä uusia vesikalusteita, ei sitten olemassa olevaa. Ja sitten kolmantena vielä käytössä olevat rakennukset, eli ennen vuotta 2021 rakennetut rakennukset, joko A-energialuokkaan tai rakennuksen tulee kuulua 15% parhaimmistoon. Ja tämä on nyt sitten se kaikista suurimmin spekuloitu osuus tähän meidän webinaariin, että mitä tarkoittaa 15% ja miten se tullaan määrittämään. Mutta arvioitiin, että jos nyt katsotaan sitten tämän hetken meidän olemassa olevaa koko kantaa energiatodistusten näkökulmasta ja mihinkä tällä hetkellä se 15% kohdistus niin näkyy tuosta kuvaajasta, että ollaan tuossa hyvinkin lähellä B- ja C-luokan rajaa siltä osalta. Eli silloin taksonomiakelpoisia olisi A- ja B-luokkaan energiatodistuksessa sijoittuvat rakennukset. Ja sitten taas vuoden 2022 jälkeen rakennetut uudet rakennukset, niin niitä koskee toi, mitä tuossa kävin tuon uusien rakennusten osalta äsken. Ja sitten vielä tämmöinen vaatimus, että pitää olla energiaseurantajärjestelmä käytössä. Tämä ei koske asuinrakennuksia. Ja tuolla saattaa olla muutamassa muussakin asuinrakennushelpotuksia. Eli tällaisella vaatimustasolla sitten nämä vanhat rakennukset menisivät. Ja siellä ei ole vielä mitään laajempia täältä DNSH-puolelta. Muuta kuin tämä ilmastonmuutoksen sopeutuminen suunnitelma ja tähänkin, jos in-use-sertifiointia harrastaa, niin sieltä ihan hyviä pohjia löytyy sille puolelle. Ja tuossa ehkä muutama johtopäätös tästä analyysistä on, että uudiskorjausrakentamisessa nämä on niin kuin hyvä huomioida osana sitä hankkeen tavoitteita ja sieltä alusta asti, että sit kun taksonomiakelpoista tehdään, niin ne on siellä alusta asti mukana.
Ja olemassa olevissa rakennuksissa, niin sitten se tietysti se energiakorjaukset, se, että nostetaan sitä energiatehokkuusluokkaa sinne korkeammalle, niin sillä päästään sitten tuohon taksonomiakelpoisuuteen. Ja ehkä tuommoinen yleistotemus, tämä mekanismihan on itse itseään kiristävä myöskin, vaikka niitä tätä ei uudelleen kirjoitettaisi. Eli top 15 varmasti tulee koko ajan kiristymään, kun rakennuksia korjataan ja uutta rakennetaan ja vanhaa kantaa poistuu. Ja toisaalta sinne voi tulla myöskin uusia vanhoja rakennuksia energiatodistusten piiriin. Ja sitä kautta ei oikein tietää vielä, että mihinkä se siinä asettuu. Ja toisaalta myöskin, niin kuin sanoin, niin EVPD-direktiivi tulee tässä uudelleenkirjoitukseen ja muitakin vaatimuksia varmaan, koska siellä on paljon ristiviittauksia, niin tulee kiristymään, niin ne kiristyy sitten sitä mukaan. Mutta paljon on avoimia tulkintakysymyksiä ja saatoin ehkä tässäkin jo mutkat suoraksi jotakin tulkita ja ne tulkinnat varmasti tässä tulee nyt sitten tulevaisuudessa elämään ja siitä tuossa Pekka kertoo vähän ehkä tästäkin jatkotyöstä seuraavaksi vielä lisää. Tässä tämmöinen lyhyt konkretisointiväli. Kiitoksia Ulla ja Pekka. Meillä on tullut jonkun verran kysymyksiä. Sitten tähän liittyen on myös aikaisemmastaan kysymyksiä, mitä on tullut jo tuolta osallistujilta. Niin voitaisiin ottaa muutama kysymys tähän väliin. Sellaiset napakahkot vastaukset, jotta ehditään eteenpäin, että me ollaan jonkun verran ehkä aikataulusta myöhässä tässä vaiheessa, niin kerätään käydä myös sitten tuohon raportointiin liittyvä osa. Mutta ihan ensimmäisenä kysymyksenä mulla sieltä aiemmista niin olisi sellainen, että näissä on aika paljon tulkinnanvaraisuutta vielä näissä kriteereissä. Onko meillä käsitystä siitä, että kuka nyt sitten päättää näiden kriteerien tulkinnasta, vaikka siitä, että mitä se 15% parhaimmista tarkoittaa, ja tuossa on kysytty just, että miten on vertailtu vuoden 2013-2018 lainsäädännön mukaisia energiatodistuksia ja niin edelleen, niin kuka tulee päättämään kriteerien tulkinnoista ja miten niiden täyttäminen tullaan varmentamaan? Mä voin lyhyesti sanoa, että ei kukaan vielä tässä varmasti koeponnisteta niin sanotusti. Mä sanoin, että taksonomian juna menee ja tässä on vaan pakko niin sanotusti edetä. Silleen, siellä on valuvikoja paljon. Mä sanoisin melkein, että rakennuspalikka, niin mä luulen, että me ollaan yhdellä tavalla aika hyvillä vesillä yhdellä tavalla kuitenkin verrattuna, mitä mä kuulun, että muuallakin on isompia ongelmia. Tässä tulee paljon tämmöistä, niin kuin mä sanoin, tarkennusta jo tämän vuoden aikana me tullaan tarkastelemaan tuolla platformissa tiettyjä asioita, mutta tuossa mun aikataulun näkyykin se, että noin puolitoista vuoden päästä tulee varmasti sitä ekasta palautteesta, niin tulee platformille teknisten kriteerien läpikäynti laajemmin, ja silloin tulee näitä kaikki, mä oon itse ollut korjaamassa jopa standardien vääriä numeroita siellä sisäilmaemissioita, meillä ihan joka päivästä elämää, M1 päästöluokitus, S1 sisäilmastoluokitus, normaali meille, ajatelkaa moni Euroopan jäsenvaltiota, en viittaa mihinkään yksittäisiin, mutta ihan uusia asioita. Eli tässä on tällaista niin kuin erittäin paljon oppimista, mitkä sertifikaatiot, mikä on vaikka esimerkiksi kolmannen osapuolen rooli, miten vastuullisuusraportointi on hoidettu isoissa, jos pieni PK-sektori alkaa valua jossain vaiheessa tänne, niin millaisia taakkoja tulee sieltä raportoinnissa, kuka varmistaa, kuka läpinäkyvää tietoa, millaista vaaditaan investoreita ja niin poispäin. Erittäin paljon avoimia kysymyksiä. Tämä on se syy, mitä minun oli tuossa sanoa aikaisemmin, että tähän tulee syntymään. Valtiovarainministeri miettii nyt jo tiedotusta, mutta me tarvitaan ehdottomasti tällaisia kansallisiakin fact-palstoja, eli siis viitaan frequently asked questions, eikä mihinkään muuhun. Ja tässä niin kuin ihan selvää, että tarvitaan tämän tyyppistä. Niin kuin, ei meillä ole platform, näistä asioista riidellään tapella tulkinnasta. Heillä on jopa omia käsityksiä siellä komissiossakin, yksi vasemmalle, yksi oikealle. Tässä on todella paljon. Ja tässä on isosta harmonisointiprosessista kyse, joka vaatii paljon, niin kuin Ulla totesi hyvin, että me tulee revisioidaan direktiivejä, jotka tulee vaikuttaa tähän näin, niin sieltä voi tulla uusia vaatimuksia. Vastuullisuusraportoinnin niin osalta, siellä on oma direktiivi revisioitavana, just se, mikä vaikuttaa siihen raportointiin. Siellä voi tulla uusia juttuja, mitkä niin kuin tavallaan tämän taksonomia-asetuksen myötä niin tulee vaatimuksina, eli vaikka se, että kuka varmentaa ja niin poispäin. Tässä on paljon tämmöistä niin kuin, ihan vielä, että tämä etenee, niin kuin mä sanoin, kiihtyvällä vauhdilla ja kysymyksiä kertyy matkan varrella. Mä huomasin tuossa kanssa jollain kysymyksiä pilahti, mulle, jotka on ihan todella hyviä silleen, mutta ei kukaan pysty sanoa vielä, että tämä on just näin. Osa on selviä, osa ei.
Sitten tuossa tuli kysymys siitä, että miten tämä suhtautuu yritysten olemassa olevaan vastuullisuusraportointiin ja myöskin ehkä Ulla voi vastata siihen yritysten olemassa olevaan käypään sertifiointiin, niin mitä te olette mieltä, tuleeko tästä lisävaatimuksia vai pystytäänkö menemään niillä nykyisillä toimilla, mitä jo tehdään? No ehkä tuonne sertifiointeihin ja muihin, niin nämä on tukevia, mutta ei voi niin kuin suoraan sanoa niin, että joo, meillä on nyt tässä LEED-sertifiointi tai PRIAM, niin se täyttäisi. Eli kyllä tulee niin kuin lisää niin kuin tarkasteluja siitä, että ollaan taksonomia kelpoisia, mutta nämä ei revi toisiaan eri suuntaan. Ja ihan lyhyesti kommenttia tuohon, hyvä esimerkki. Livahti tuolla 7.1, niin tekninen kriteeri numero 3, eli hiilijalanjäljen ilmoittaminen tietyn kokoisille kämpille. Sehän ei liity siihen, että sitä raja-arvoita vaatimuksissa, tänne disclosure, eli ilmoitetaan siellä. Ja se perustuu EN-standardeihin ja eurooppalaisen levelsiin, ja siinä niin kuin jalkautetaan sitä eurooppalaista työtä, mikä on tehty pitkään. Ja komission rakennustuoteasetukseen tulee todennäköisimmin EPD tavallaan se, ympäristödataan ilmoittamisen keinona siellä C-merkinnän alla sitten joskus. En ehkä sitä näe mun työaikana, mutta tämä on tulossa. Ja tässä on kyse, tässä niin kuin harmonisoidaan menetelmiä ja samantyyppistä. Eli pyritään niin kuin betonoimaan näitä olemassa olevia ja tarkentaa niitä, niin se on se lähtökohta tästä. Niin kuin todettu niin tiedepohjaisesti, toivottavasti näin. Joo. Ja sama lähtökohta tuohon tuolla kysymys ilmatiiviyden mittauksesta, että onko sille raja-arvoa, niin se on ihan samanlainen kuin tämä hiilijalanjäljen laskenta, että tuodaan mukaan tässä vaiheessa, mutta ei ole mitään raja-arvoja. Yksi sellainen kiinnostava kysymys, mikä on noussut, niin tässä on aika paljon puhuttu näistä päävaatimuksista, eli just sen ilmastonmuutokseen liittyvistä vaatimuksista, mutta nyt ainakin mun ehkä oman tulkinnan mukaan, nyt jos katsotaan noita tarkkoja kriteereitä, niin siellä on itse asiassa aika merkittäviä do no significant harm -tyyppisiä kriteerejä, mitkä on semmoisia, että niihin meillä ei ole vielä valmiita metodeita, ja ne poikkeaa niistä käytänteistä, mitä tällä hetkellä rakennuksessa tehdään, ja ehkä osa niistä on myös sellaisia, että jos sä et tee niitä sille uudisrakennukselle tai siinä hankkeen aikana, niin sitten niitä ei pysty jälkikäteen enää täyttämään. Niin onko sitä ollut keskustelussa, että tuleeko nämä kriteerit 100-prosenttisesti, että vaaditaanko ne käytännössä, että ne on raja-arvo, että sun täytyy se tehdä silloin hankkeessa? Tai onko puhuttu siitä, että voiko sinne tulla helpotuksia eri rakennustyypeillä? Vai onko se niin, että joko sä täytät ne tai sitten et? No, jos nopeasti heittää, niin toi, mitä sanoit, että tuleeko helpotuksia, niin se on sitten niitä poliittisia juttuja, joita niin kuin vaan sanonut, että tässä on tämä, se nimi on ambitious level, se kunnianhimon taso, niin se tehdään tässä monia niin kuin kauhistuttaa. Eli tässä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, tässä törmää vähän niin kuin finanssimaailma, nyt me insinöörit ja sitten siellä vielä niin kuin ehkä myös semmoista niin kuin taksonomiaan, että kun sä oot mukana taksonomian kelpoisen, sun se todellakin pitää olla jotain korkeata. Se substantial contribution pitää olla tosi merkittävä. Ja voitte arvata, tuossa Ulla vilautti tuon uudisrakentamisen -10%, se oli -20%, niin tuossa viime keskiviikkona, kun asetus hyväksyttiin ja siellä vähän samppanjapullot virtuaalisesti poksahteli tuolla Brysselissä meidän yleiskokouksessa, niin jotkut poksahteli, jotkut ei. Niin voin sanoa, että siellä todettiin tästäkin, että jaha, että joku vesitti se -20. Ja musta Ulla kuvasi hyvin tuossa, että ne ei tiedä mitään kustannusoptimaalisuus. Monet, jotka niin kuin tavallaan sanoivat, että toi on huono. Sehän on ihan kova juttu. Siis sehän on oikeasti, jos kaikki sen toteuttaisiin samalta viivalta. Ja tässä on se, että tässä, niin kuin mä totesin, niin on paljon tämmöisiä niin kuin valuvikojakin, jotka tavallaan on, niin kuin, me ollaan eri asemassa, eri jäsenvaltiot. Me ollaan Suomessakin toteutettu paljon asioita, paljon kunnianhimoisemmin. Meillä voi olla sitä taksonomiasta parannus, taksonomian kelpoisen osalta niin sitä parannusmahdollisuutta vähemmin kuin monissa, jotka on jättänyt tekemättä. Puhutaan tämmöisistä jonkunlaisista, se nimi on backlog, ja usein niin kuin väylät on hyvä esimerkki, että huono kunnossapito johtuu siihen, että meillä on korjausvelkaa, ja semmoisen ei saisi niin kuin taksonomiarahoja, siis vihreitä rahoitusta osoittaa, mutta ajatelkaa sitä, kun siinä jatketaan elinkaarta kiertotalouden nimissä, niin kyllähän sillä on valtava merkitys, ja tämän tyyppisistä jutuista me käydään niin platformiskin kinaa, justi, että mitä saadaan sinne ja millä perusteella, mikä on se
tai kunnianhimon taso. Ja toi do no significanthan, se vasta kompleksinenkin on, en voi kertoa tässä vaiheessa, mutta syksyllä patatusti kuulette niistä esimerkkejä. Että. Hyvä pointti, tai kysyjältä. Kiitoksia. Meillä on paljon hyviä konkreettisia kysymyksiä chatissa, mutta me joudutaan valitettavasti tässä vaiheessa menemään eteenpäin, koska meillä on vielä käymättä tähän raportointiin liittyviä asioita, joita Pekalla on tulossa tuossa seuraavassa esityksessä. Me koitetaan vastata tuossa chatissa niihin kysymyksiin siltä osin, kun ehditään, ja sitten voidaan katsoa myös, pystyttäisikö jälkikäteen toimittamaan materiaalia, mutta jatketaan eteenpäin näissä esityksissä tässä vaiheessa. Joo, eli mä jaan tuon vielä tuosta. Tosiaan varmasti tässä kun siirryn seuraan diaan, niin voi ehkä todeta sen, että Tydinkin puolesta ja Ullan puolesta, että varmaan taitaa tulla taksonomia aamukahvi osa kakkonenkin tästä vielä hyvinkin pikaisesti, mutta niin, nyt meillä oli valtavan aiheessa vain tunti käytettävissä. Mutta kysymys siihen, ketä koskee, niin tämä on ensivaiheessa vaikuttaa näihin isoihin pörssiyhtiöihin, pankkeihin, vakuutusyhtiöihin, ja niin se tulee tuolta taksonomia-asetuksen artikla 8, joka velvoittaa nämä niin sanotut pieyhteisöt. Mullekin oli ihan uusi termi, niin kuin, muuten huvittavaa, kun Ulla viattomasti sanoi tuossa, että hän on kääntänyt huonosti näitä, mutta ihan hyvin on onnistunut kääntämään. Tämä on uutta terminologiaa meille kaikille, tässä mielessä itsekin tulee vähän toisesta maailmasta, niin tämä on ihan aikamoista oppia ollut tässä mielessä. Mutta tähän niin on hyvä niin ymmärtää ja katsoa näitä dioja, sen tarkemmin käy lävitse tässä, mutta on ihan selvää, että tämä tulee valumaan muuallekin. Se on ihan selvää, ja tämä PK-sektori on tietenkin äärettömän huolestunut siitä, koska se raportointivelvollisuus itsessänsä voi olla aikamoinen taakka. Ei kukaan tiedä, mitä se ihan oikeasti niin kuin lopulta tarkoittaa, millä tasolla, kuinka tarkasti, tuleeko kolmannen osapuolen valvontaa, tarkastusta ja tämän tyyppisiä asioita. Nämä on niin kuin sillä tavalla varmasti tulee käytäntöjä tähän näin, ja testataan käytännön esimerkin kohteen, mikä kelpaa. Ja varmaan tulee, mä tuossa ihan toisessa tilaisuudessa totesin, että tämä aivan tulee varmasti synnyttää tämmöistä uutta, niin kuin, nyt käytän termiä taksonomia-allianssia, eli tarvitaan eri osapuolia pohtimaan yhdessä näitä, ja tähän liittyy myöskin tämä tiedottaminen, mihin viittasin VM-käynnistämänä ja toimialakohtaisesti, että me tarvitaan tällaisia, ja katsotaan, kuka on se kokoon juoksija tässä, mutta me tarvitaan tulkintoja komissiolta, platformilta, kotimaassa ministeriöiltä ja sitten siinä mukana elinkeinoelämä ja muut toimijat. Ilman muuta näin tämä etenee. Mä otin tähän ihan muutaman dian näistä, en käy näitä lävitse, mutta niin tututtukaa näihin. Ja niin en ole tosiaan raportointiasiantuntija, mutta niin kuin totesin aikaisemmin, tähän on tulossa, tämä artikla 8 myös määrittelee tai toteaa tämän raportointiin liittyvän niin direktiivin, joka siis yritysten on tämä non-financial companies ja muut, niin siihen liittyvä direktiivi, ja siellä tavallaan sen revisiointien käynnissä vielä, niin se on aivan selvä, että siihen tulee vaikuttaa nämä taksonomia vaatimukset tai oletetut vaatimukset. Ja niin tässä tosiaan, niin kuin todettu tuosta aikataulusta, näkyy tuossa vasemmalla ylhäällä, niin tämä eka steppi on tosiaan tämä ensi vuoden alkuun tulevat kaksi ekaa niin kuin ilmastotavoitetta. Ja tavallaan kyllä ne on menossa siihen, että, että mitä täältä tulee niin kuin raportoitavana, niin tutustukaa näihin ja haastakaa ja kysykää näitä. Teistä varmasti kuulijoista osa on jo tässä niin kuin asiantuntijoinenkin tässä jopa linjoilla, mutta niin tämä on vielä niin kuin, sillä tavalla, okay, en itse ole tähän edes perehtynyt sillä tavalla. Mutta ihan lyhyesti muutamalla dialla käyn ajan juostessa niin tästä platformista, jotta tiedätte vähän niin kuin tämän systeemi. Tämä on tosiaan asetettu artiklan 20 pohjalta, asetuksen artiklan 20 pohjalta, ja sillä on hyvin tarkka aikataulu annettu. Siitä me ollaan jo lipsuttu, tai jouduttu lipsumaan johtuen tämän ensimmäisen delegoidun säädöksen viivästymisen takia. Me saatiin peliaikaa myöskin lisää sitten näiden omien teknisten kriteerien laatimiselle, onneksi. Ja tähän dian mä liitin muutamat linkit. Hyödyntäkää näitä, kun hankitte lisätietoa. Tytti ja Ulla varmasti saa näitä jotenkin pelaamaan sinne teille myöskin, mutta ainakin itsellä nämä toimii. Ja myös se, mitä mä aikaisemmin viitannut, toi julkaistu asetuspaketti taustadokumentteihin löytyy sieltä toisesta linkistä. Mutta nämä on erittäin hyviä lähteitä. Ja todella, niin kuin totesin, niin tässä tämä tehtävä tulee niin kuin myös jatkumaan tämän kriteerityön jälkeen. Eli tavallaan meillä on se tarkastus velvoite siellä myöskin, ja
täällä on myöskin sille finanssipuolelle näistä raportoin näistä kestävistä investoinnista jähtävistä pääomaviirroista ja vastaavista, mutta se ei ole sitä mun ekspertiyttä ollenkaan. Ja täällä on niin hyvin laaja pohjainen tausta niin todettu, ja se status periaatteessa komission työssä tulee jatkumaan. On täysin mahdollista, että platform tulee jatkamaan myöskin tämän ensimmäisen kolmikautensa jälkeen jossain muodossa. Ketkä siellä on mukana, on toinen juttu sitten. Tässä näette, en mene siitä sisälle isommin, mutta tässä näkyy vain hyvin tämä meidän, missä olemme mukana. Eli mä olen itse tuolla Technical Working Groupissa, samoin kuin World Green Building Council. Ja me, nämä sektoritiimit tosiaan muodostettiin tekemään varsinaista tätä kriteerityötä. Mutta niin kuin näette tässä esimerkiksi subgroup kolmonen ja nelonen, niin täällä on tämä sosiaalinen palikka, eli ne tavoitteet mukana. Ja täällä on todellakin taxonomy to significantly harmful and low impact activities. Ja täällä on tarkastellaan tämän tyyppisiä asioita, ja myös se tulee sitten, että tämä raportointivelvollisuus tarkastellaan myöskin sitä, mikä on toimijan rooli tavallaan. On jopa rakentamista pidetty semmoisen, että sen pitäisi ulottuukin PK-sektoriin senkin takia, että sillä on niin paljon merkittävyyttä. Ja meillä on sitten myöskin näiden käytettävyys, saatavuus ja käytettävyys näiden kriteerien, niin siellä on oma ryhmä, joka tarkastelee tätä, ja siihen viittasin myöskin, kun tuo tekniset kriteerit tulee tavallaan revisioitavaksi tai tarkasteltavaksi, miten toimivuus, niin tätä tekee tuo ryhmä. Nämä on miehitetty pikkasen silleen, että täällä ei ole kauheasti, näin kevyesti sanon, teollisuus päässyt sinne kauheasti mukaan, ei ollenkaan. En isommin tätä käy lävitse, mutta meillä on tällä hetkellä noin 60 toimintoa työn alla tästä, ja me tehdään ihan samalla tavalla kriteereitä kuin on aikanaan tehty jo silloin viime vuoden puolella tälle kahdelle ekalle ilmastotavoitteelle. Eli tämä on se meidän tapa toimia. Tämä on hyvin monimutkainen tämä komission määräämä protokolla, miten me tätä työtä viedään eteenpäin. Hyvin perustellun tiedepohjaisesti ja konsensuspäätöksellä. Tai enää näitä konsensuspäätöksiä ihan ole. Mutta tässä näkyy sitten se olennainen, että tässä näkyy nämä sektorit, mitkä tällä hetkellä on työn alla. Eli näitä on, meillä on 10 ryhmää. Ja itse on tuolla Construction and Buildings, ja siellä on tuo ICT ja Emergency Services Angettiin sama, joka on pikkasen haitannut meidän hommaa, mutta ei sen puoleen. Mutta tässä on erittäin, moni teistä huomaa heti, että tässä on erittäin paljon myös tämmöisiä niin kuin läpileikkaavia ja tavallaan toistensa kantoakin huomioivaa. Energia on tosi mielenkiintoinen, kun jos ajattelette perustuotantoa. Manufacturing on jaettu tosiaan kolmeen valtavana sektorina, toimintona. Nämähän pohjautuu nämä työt, niin kuin tässä näkyy tässä meidän työpaketissa, niin näihin näin asekoodeihin, eli ne tulee tuolta tähän taloudelliseen toimintoon liittyvästä luokitusjärjestelmästä. Sen takia on tämmöinen systeemi himmeli rakennettu, ja tämä oli mullekin vähän uutta tämä lähestyminen, mutta tämä on sitten oikeastaan yhdellä tavalla loogistakin, kun pikkasen syvemmälle katsoo. Me tehdään tosiaan tuolla kestävä kiertotaloutta ja biodiversiteetti on meillä niin nämä keskeiset, ja sitten tämä adaptation on oikeastaan vähän läpileikkaava aika monessakin tällä hetkellä. Eli tämä on se varsinainen työ, mitä teemme. Eli rakentaminen, kiinnostaa rakennussektori on tosi vahvasti täällä. Uudirakentamisesta korjaamiseen, infrarakentamiseen asti. Hyvä. Tässä lopuksi vielä tuo aikataulu. Tämä jää myös teille näytille. Tästä näette, katsokaa pikkasen tarkemmin, miten tämä menee. Mutta täällä on erittäin paljon tämmöistä tsekkaavaa hommaa. Meillä on jo tässä nähdään, että tämä loppuvuosi tulee hyvin mielenkiintoinen. Meidän tarkoitus on saada nämä kriteerit konsultaatioon luokkaa kesäkuussa, kesäkuun loppupuolella. Tämä on se meidän tavoite nyt tässä ensi vaiheessa, ja jatkamme sitten siitä. Ja niin kuin näette tuolla, niin täällä on report on updating criteria for all 6 environmental objectives platformin tehtävänä ensi vuoden syyskuussa, näin ennakoidusti. Hyvä. Minä lopetan jakamisen tähän ja päästetään sitten vielä kerkeämme varmasti käydä jotakin läpi, eikö näin? Joo, otetaan tähän loppuun ihan, meillä on minuutti aikaa, mutta ihan hyvin nopea keskustelu. Niin tosiaan niin kuin Pekka sanoi, niin aihepiiri on iso ja tästä olisi varmasti paljon keskusteltavaa, niin meillä on Granlundilla tavoitteena järjestää tästä nyt sitten myös uusi webinaari. Tämä on tuossa myöhemmin, kun on päästy vähän pidemmälle näissä tulkinnoissa ja kokonaisuudessa, mutta mä haluaisin tähän ihan loppuun kysyä, että keiden kira-alan yritysten kannattaisi kiinnostua tästä. Nyt on siellä tosiaan tulossa raportointivaatimuksia suoraan tietyille suuryrityksille, pankeille, niin edelleen, että täytyy raportoida toiminnasta. Mutta miten te näette tämän? Kannattaako
kenen muiden kannattaa tätä katsoa? Riittääkö, että jos mun ei tarvitse raportoida nyt, niin sitten voin jättää tämän asian sikseen? No, minusta Tytti tuolla chatissa on erinomainen, muutamia erinomaisia kommentteja tähän asiaan. Kyllä tämä niin kuin vähän läpileikkaa. Tänään joutuu katsoa vasemmalle oikealle, että missä mä olen ja miten mun toiminta voi liittyä. Onko mä jonkun alihankkeena, onko joku iso siellä. Ja kun joku on avoin rahaa, niin joku joutuu raportoimaan uudestaan. Ja tämä niin kuin ketju jatkuu pikkasen tässä mielessä. Tämä on kaikki yhteinen asia. Siihen mä viittasin tähän allianssiin. Jos termi oli tyhmä, niin ymmärrätte varmaan kuitenkin, mitä mä sillä tarkoitin. Eli tämä on tämmöistä niin kuin uutta diskurssia vähän ruottalaiseen malliin, niin yli uusia rajoja. Ehkä näin. Ja ehkä vielä lisäksi, että jos kiinteistörakennusalalla sattuu rakentamaan tai omistamaan kiinteistöjä, niin vaikka ei itse olisi siinä ihan rajapinnassa, niin se rakennus voi myynnin kautta päätyä jollekin sellaiselle taholle, joka tarvitsee rahaa tai muuten on raportointivelvollinen, niin kyllä nämä niin kuin kaikki pyörii siellä sitten suloisesti. Ihan, mä sanon yhden lauseen vielä lopuksi, tai ehkä puolikkaan lauseen. Tytti sen sanoi tuossa aikaisemmin, yksi aika tärkeä omassa meni ohitte. Se, mitä tänään rakennetaan, niin on tulevaisuuden tähän juttuun liittyvää, jos ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Tämä on meille niin kuin vähän kestävä vähähiilisen rakentamisen yksi hidis. Eli meillä on paljon elinkaarilaadun tekijöitä, mitä tässäkin näkyy, jotka tulee pöydälle, jos ei nyt, niin tulee myöhemmin. Meidän tuote on 150 vuotta vähän tolleen. Ja tosiaan, jos ei niitä significant harm-kriteereitä täytä nyt, niin osaa niistä ei sitten ehkä myöhemmin pysty täyttämään ollenkaan. Näinpä. Nyt kun tuossa on paljon hyviä kysymyksiä, niin mitä ei ehditty käymään läpi, niin me katsotaan ne myös jälkikäteen ja toimitetaan sitten webinaarin jälkeen, kun tulee materiaaleja, niin mahdollisuuksien mukaan myös vastauksia näihin kysymyksiin, että voitte odottaa sitten, että tämän tyyppistä pakettia on tulossa sähköpostiin. Mutta kiitoksia paljon kaikille. Kiitoksia Pekalle, Ullalle, tosi hyvät esitykset, hyvää keskustelua. Ja kiitoksia yleisölle hyvistä kysymyksistä. Et paljon tässä on tehtävää, mutta varmasti niinku paljon on myöskin mahdollisuuksia. Hyvä. Kiitoksia myös. Kiitos Granlundille. Ja vielä lopuksi, mä en tykkään tiisereistä, niin kuva takana ei ole feikki. Oikein hyvää viikkoa kaikille ja hyvää vappua myöskin. Kiitos Pekka. Heippa kaikki. Kiitos. Moi moi.